lekasta päähän, moi! Niin. Ei saa lyödä ihmisiä lekalla päähän, mutta kyllä. Jotain ihmisiä pitää lyödä lekalla. Joskus pitää lyödä avaruusnatsia päähän lekalla, että fakta. Ne hiffaa, että ne on väärässä. Toisin kuin sun kommunistinen Red Faction jäsenjärjestösi. Eli tämä on nelipeli, Mape, Jason ja Mika, moikkelis. Ja me palataan tänään Marsin pinnalle pelissä Red Faction Guerrilla Remastered. 2018 paskiten nimetty videopeli. Aika jees. THQ Nordican näistä on tunnettu, vaan podcastikin puhuttu, että on nämä War Mastered Edition ja Definitive Edition. Joo, THQ Nordicilla tykätään kyllä. They do love them puns. Mutta ne on, it's a bunch of funny folks. Ja itse mä olin tykännyt tästä Red Faction Gorillasta tosi paljon. Tää oli yksi mun viime pelisukupolven yksi parhaimpia pelejä melkein, mitä tykkäsin. Mä aina välillä palata sinne ja palata pari tehtävää. Joo, se ihan nostaa meininkiä ja pistetään paikat niin viimeisen päälle remonttiin. Ja siis se on tää, että siis sulla on, tää on sitä vanhan liiton avoimen maailman meininkiä, että tää on hiekkalaatikko enemmän kuin sitten sanotaan post GTA 5 tyyppinen sellainen elävä ja hengittävä maailma, että tää fasilitoi pelaajan tuhovimmaa ja siinä on Alex Marsters? Mason. Eiku Mason. Alec Mason. Alec Mason, joka on tämmönen Marsiin duunariksi tullut kaivosmies. Ja sit menee noin 3 sekuntia alkudemossa. Kirjaimellisesti. Kunnes hommat menee täyttä häkää päin bersilmää. Ja sitten ollaankin jo mukana tässä Red Faction vastarintaliikkeessä, jotka yrittää tuolta näivettää tuon EDF, eli Earth Defense Forcein EDF rautaista kontrollia Marsista, eli tuolla on ihan toinen poliisivaltiomeininki, ja EDF on kunnon semmosia niinku nazipasgoi, ja heitä pitää lyödä nimenomaan sillä moukarilla päähän ja pyllyyn ja kiiveksiin. Multipurposleka. Kyllä, eli mä sanoin 2 lyöntiä, vertikaalinen ja horisontaalinen lyönti, ja tosiaan tää tuhoamisgeneraattori, mikä tässä pelissä on, niin oli edelleen, mutta tosi nautinnollista. Se on vaan pilkkoa kaikki mahdollinen, mikä eteensä näkyy. Elollinen tai eloton, niin kyllä kaikki lähtee kyllä tällä lekalla kappaleeksi. Kyllä. Ja nyt vihdoin myös ihan konsolillakin tämmönen sulava 60 freimiä Pleikka Prolla pelataan tässä, niin on kyllä niin kuin loputonta hauskaa mäiskiä tällä lekalla. Muutenkin asetuksia löytyy ja käyn vähän tässä jossain kohtaa vähän läpi, mitä kaikkea muuta kivaa on, mutta... No, ajoneuvo löytyy reilusti, kontrollit ihan ok. Ei se ole niinku siis paras eikä paskin mahdollinen. Aika semmoinen löysän puolen, niin pikkasen niinku renkaat voideltu oivariinilla, mutta... Mistä sitä tietää, miten ne käytännössä toimii tuolla Marsin pinnalla? Tässä on selkeästi ihan semmoinen vähän haettukin sitä semmoista omanlaista painovoimaa. 100% realistinen Mars-fysiikka. Kyllä. Ette voi väittää vastaan, kun ette ole itse käynyt. Ainakin siis vuodelle 99. Eikö tämä 99 tullut alun perin? Sovitaan vaikka, että tuli joo. Joo, mutta mäkin tämän törkkäsin pelaajaläppikkeen arvostelun ja tykkäsin. Tää on just se, että tää on vähän semmonen niinku yhden tempuponi kuitenkin, mut se tempu, minkä tää tekee tosi hyvin. Ja siitä riittää paljon tässä näin, sitä voi käyttää niin perkeleen moneen just se on totta. Hommaa tässä pelissä. Mut tästä itseasiassa nähdäänkin jo komentaja Ritulan pelityylistä, että se hauskin puoli tässä pelissä on just tää niinku rytyyttäminen, ja tässä on aika paljon yllättävän hauskoja sivutehtäviä, varsinkin ne, missä pitää vähän tarkemmalla tatsilla tuhota kohteita, ne on hauskoja. Tää on mun tarkka tatsi. Läpi vaan! Niin tää muistuttaa hirveesti tuota stealth-tyyliä kanssa peleissä. Mä huomaan sitä samaa. They got me. Mut sit toi ite pääjuoni on ihan saatanan tylsä pidemmän päälle. Et se käy tosi nopeasti aika uuvuttavaks. Ja sit sieltä, niin, no, tulee radioviestejä, että hei, mene tonne ja tee tuhojas. Hei, lähetään menemään. Mutta yhden juoni tehtävä ottaakin tosta, niin... No on just vähän semmoista, että itsekin kun peli alkaa tosiaan, niin voisin sanoa, että on 3 sekuntia ennen tämä alkaa, niin se oikeastaan aika lailla, että se on 3 sekuntia, kun sitten on, että okei, Mason tuli tänne, kiva juttu, haluatko liittyä meidän tähän kapinajärjestöön? En mä, kun mä oon ihan kunnollinen kansalainen. Jos tapetaan sun veli tuosta päämenystä, liittyy se nyt. Okei, voin mä nyt liittyä. Hyvä. Niin sit se oli just semmoinen, että okei. Motivaatio, veli. Joo, sit saman tien tämä peli niin alkaa just tämmöisen, että okei, rupeaa pistämään kaikki maan paskaksi vaan, että sitten kaikki on jees. Ja sitten tässä on vähän se, että
Tää on selkeästi tää peli suunniteltu niin, että ne on ensin tehnyt ton niin kuin enginen ja sit maailman. Ja sit storypuoli on vähän niinku retrofitattu siihen päälle. Se huomaa, pitää saada joku syy, joku modus operandi, mikä vielä tehdä asioita. Joo, eikä se tota, itse saa niinku, mitenkään huono juttu, mutta sen kyllä huomaa, että se on vähän niinku sitten jälkisäädetty sinne. Se, että annetaan nimenomaan sit sitä, se motivaatio ja jonkinlainen perimmäinen syy siihen, että minkä takia kannattaa aiheuttaa pahaa mieltä ja vaurioita. Niin, ja EDF on kaapannut tämmösen jättimäisen mekkakävelijän. Käytse hakee sen. Kuulostaa hyvältä. Mutta enemmän mun mielestä niin tässä pelissä hauskaa on toi tota, maailma. Sori, mä heitän tässä päälle, mutta tota, jos sulla on joku plääni. Tää on mun plääni, ajattelen rekalas edestä. Ihan vitusti jengi tota, nekkuu. Mutta tässä on totta kai se, että jos tuolla aiheuttaa hirveästi pahennusta ja tuhoa noita EDF-rakennuksia, sieltä alkaa tulla sotilaita vastaan, mutta niin kuin varmaan tässäkin sit nähdään, kun Mape tuolla vähän tota, riehuu. Sitten ottaa sinne. Niin mitä enemmän sitten tota aiheuttaa tuhoa tolle EDF:n infrastruktuurille, niin sitä enemmän sitten nämä tota tekoälymarsilaiset hyökkää messiin, sitten tohon, että liittyy vapaustaisteluun vähän niin kuin lennossa. Niin sitten siinä vaiheessa, kun tota, pelaaja on tuolla tulitaistelussa ja pistää porukkaa lihoiksi, niin sieltä alkaa tulla sitten noita tekoälyrivikaivostyyppejä ja tyypittäjä jeesaamaan sit siinä taistelussa ja sit se on mun mielestä se on hauska jippo ja se tota, tuo sit tietyllä tavalla semmoista eläväisyyttä tähän hommaan, että se ei tosiaan sit niinku lähtökohtaisesti, se ei oo yksin maailmaa vastaan. Kyllä. Ainoa sit tietysti, koska se systeemi nojaa siihen, että tota, kuinka paljon EDF:lle aiheuttaa tuhoa, mutta myös sitten se, että se tota, Marsin kansalaisten taisteluinto lähtee saman tien laskuun, jos yksikin vapaustaistelija ottaa kuokkaan. Se on valitettavasti mun stealth-tyylissä on vähän hankala, kun ne tulee aina tuonne reinforcements, join your fight. Sillä sorry, ne meni jo siellä. Mä just tapoin ne kaikki omat, jotka tänne sattu tuleen paikan päälle. Mutta se luo tietysti semmoista fiilinkiä, että tää tota, semmoiseen, sanotaan, nykypäivänä voi tuntua ehkä vähän kankeelta, mutta tota, kuitenkin siis toimivalla systeemillä luo sitä kuvaa, että niillä pelaajan tekemisillä on kuitenkin sitten ihan konkreettista merkitystä. Muutakin kuin, että kaikki menee aivan pillun päräksi. Mut kuten sanottu, tässä pelissä on tarkoitus pistää kaikki paskaksi. Tuo näkyy tommonen 100 miljoonaa joku tota, vihollisen tota, rahalaskuri, paljonko niillä menee valuuttaa tässä meikäläisen tota, no niin, nyt tulikin päiväretkin moralais, eli sä vahingossa tapoit jonkun siviilin. Ei niille aina mahda mitään. Vaan kävelit sen päältä brutaalisti. No, new monster. Se shortcut. Ja sit tietyssä vaiheessa, koska se näkyy semmoinen tietynlainen tota, paki, tehdään tää vaan tähän malliin, että me, niinku, meillä on tätä tekkiä. Tässä pelissä kyllä on semmosia, että en sanoisi, että määrä korvaa laadun sinällään, mutta tota, on siis, jos nyt niinku Mape jää tonne riehumaan riittävästi, niin sieltä tulee kyllä sitä sakkiin loputtomiin. Siis se ei lopu ikinä. Se ei siis, ei tule tapahtumaan missään vaiheessa sellaista pysähdystä, että universumi ei olisi tapettu. Että tota, se on sitten välillä just semmoista, että on ihan vitumoinen kaos vaan päällä. Kyllä. Ja toista sakkia vaan tulee. Sitten mä muistan, siellä on se itse asiassa, onko se ekan tota, niinku tarinasektio, toi aukeaa niinku hiljakseen toi karttasta mukaan, kun siellä tekee juttuja ja tota, vapauttaa näitä kansalaisia EDF-IGN alta. Niin, tota, niin siellä oli se eka semmonen niinku se pääjuonen ns. Iso tehtävä. Siis pitää ajella semmoisella tota, klassiseen keveään tota, saippuarengas tyyliin varustetulla kiesillä, pistää jotain satelliittiantenneja paskaksi. Joo. Ja sit jossain vaiheessa mulla käyty se auto katolleen, koska toi fysiikka on semmonen siis realistinen marsilainen fysiikka, circa 99. Ja tota, sit mä hyppään sieltä autosta tulos ja mun hahmon päälle vaan niinku siis tota, rynnähti joka ilmansuunnasta varmaan 20 noita EDF:n autoja. Niitä vaan tuli. Se oli vaan siis sellainen niin pile up, että kekoa vaan tulee joka suunnasta. Kunnes mä en nähnyt vittu, missä mun pelihahmo on enää. Ja on silleen, että mä en pysty liikkumaan mihinkään. Niin tota, tän tyyppisiä tapauksia kyllä sitten mahtuu matkan varrelle, mutta toisaalta se on sitten myös osa tätä tuhosinfoniaa. Ja... Kyllä. Toki näyttää niinku se toi tota, tuhoutumisfysiikka näyttää edelleenkin ihan toimivaa. Se on ihan se niinku... Mikä on unsurpassed suomeksi, että
edes, mä vähän toivottiin, että Saints Rowin, niin, että Saints Rowin olisi tullut samanlainen kuin siihen. Saints Rowin se sopii aika hyvin. Saa nähdä, onko Crackdown 3 se, mikä se on luvannut ollakin, että siinä olisi vähän samantyyppinen, että kaikki on, talot voi romahtaa. Varsinkin jos vertaa niin, varmaan niin kuin semivapaa myös tommonen, tai niin kuin se ainakin tuota objektiivinen tuhoamisen, vaan Demon Risingiin, Metal Gear Risingiin. Niin se, siinä se on tietysti tosi rajoitettu, että sä et voi tuota mitään niinku tommosta niinku rakennuksia varsinaisesti, vaan se on enimmäkseen sitten asioita siellä, niin kyllä. Siihen kun sais vaan lisättyä, niin siis vieläkin tää on varmaan Red Faction Guerrillassa on varmaan paras tommonen, niin siis tuolta niin. Maastoja. Kyllä. Ja tähän on siis Red Faction 3 about, niin nähän kaas ensimmäisessä pystyy tuhoamaan niinku maata, eli pystyy tekemään tähän niinku ihan kraateria. Joo, ja se poistettiin tässä nimenomaan se. Tiettyyn pisteeseen asti. Joo, totta kai. Mut eikö se sit tosta tota Armageddonista tullut takas, mut siinä oltiin sitten enemmän niistä tota luolissa ja kaivoksissa. Niin. Mut niin. Siellä pystyi silleen niinku semivapaasti kuitenkin niinku vetää sitä luolaa silleen, mutta ja tosiaan niin tämä on sama asia. Joo, tämä tosiaan saa jatkoa sen Red Maxin Armageddon, joka oli tässä siellä luolissa ja tämä alienita vastaan. Se oli vähän semmoinen, että... It's kind of boring. Ei, joo, se ei oikein kehinkään oikein ihan sitten niin kuin lähtenyt kuitenkaan. Ei, kyllä se tota, niin kuin, monet muistelee just ekaa kahta Red Maxin, jotka oli tota, FPS-ia. Kyllä. Ja vähän niin kuin erityyppisiä, mutta sama vähän niin kuin ydinmaailma. Ja samaa ajatusta siinä. Joo. Siinä Red Faction Expanded Universe. Kyllä. Mut sit niinku kyse tää Guerrilla oli jotenkin se the juttu. Kyllä se on edelleenkin se juttu. Jos Red Factionista puhutaan niin. Joo, se tekee pitäis mun vaivautu pelaamaan tai niinku siis mä halusin pelata Red Factionia, että jos kannattais mun pelata ne kaikki sitten. Tota Guerrilla ja. Joo. Jo ennen niinku tätä remasteroa. Population demoralized. Keep these people, yeah. Ennenkin tätä niinku remasterointia, remasterointia, niin tää oli Guerrilla oli silti se niinku, että pelaa Guerrilla. Jos on ihan väivää, että mä haluan pelata Red Faction, niin pelaa Guerrilla. Joo, tähän tuli pieni lisäri jossain kohtaa sinne Badlands-juttu, ja sekin on tässä mukana tässä remasterissa, että tässä on koko paketti, ja tosiaan tää pyörii nykonsolla tosi hyvin. PC, että oliko peräti ilmanen patsi, en nyt ihan mene vannomaan, mutta PC:llä ei ole iso muutos. Tässä oli vaan samat tekstuurit kuin mitä oli PC-versiossa silloin. Mutta konsolipelaajille, kun pelaan Playkalla tai muulla, niin tosi hyvä. Ja nyt vähän huijakin, että tässä oli myös Switch-versio, niin tosi hyvä, että tää saa lisää niin kun yleisöä ja sitä mielestäni ansaitsevaansa näkyvyyttä, mitä tää peli ei ihan silloin saanut. Ei saanut, se oli vähän se, että se tuli semmoiseen aikaan, kun mä muistan, että kun niin Guerrillastakin puhuttiin silloin, niin se jotenkin... Se oli niin homogeeninen, just että on, tai se niin kuin nähtiin semmoisena, että on taas yksi tässä linjassa, että on toi persoona, on samannäköinen sankari. Niin kuin kaikissa peleissä oli just toi tommonen niin kuin, cis white male. Mm-hmm. Se oli kaikissa niin kuin sama armeijatukka ja vähän semmoista arjen harmaata meininkiä. Ja, ehkä vähän niin kuin ei ansaitustikin tää peli jäi sitten aika monelta. Siinä mielessä on, että vaikka siis Teho kun Nordicista ehkä nyt vähän tullutkin tämmönen remasterikone tietyllä tavalla, niin toisaalta samalla lailla voisi sanoa, että Darksidersit jäi ehkä ansiottakin aika vähälle huomiolle, niin se on ihan hienoa, että siis kyynisempi sanoa, että kylmää rahastusta, optimistisempi sanoa. Kakkosen huomioimatta jättäminen oli kyllä ihan ansaittu. Ykkönen on edelleen helvetin kyllä peli. Niin, mutta ylipäätään just se, että toinen, siis kyynisempi sanoo, että kylmää rahastusta, optimistisempi sanoo, että hieno kulttuuriteko ja sitten totuus on jossain siellä välillä. Sekä että kyllähän nekin haluaa massikkaa tehdä, mutta mun mielestä ihan hienoja remastereita on tähän mennessä tullut. Kyllä. Joo, tässäkin tosiaan itse, tai niin kuin sanoin, tämä on suosikkipeleissä, siis vaan tämän takia, että täällä on tämmöisiä kohteita, nämä voi tuhota. Why not? Tämä jotenkin toimii kyllä tähän tämmöiseen vimmaan oikein hyvin. Closer. Oh dear lord. Se on leka. On ollut se säällittävä, että se on elettänyt sitä. Niin. Have a seat. Multiplayerikin löytyi silloin aikanaan. Edelleen löytyy. Löytyy, mutta silloinkin oli niinku jopa pelaajia siellä. Ja oli hauska vetää niinku vasarahippaa siellä ympäriinsä. Joo, Recruit, oikeastaan siis kaikki moodit ja alkuperäisen Guerrillahan tuli jotain, mielestäni niin siis oliko se DLC-tä vai
jotain jälkipäivitystä TMS, niin ne on kaikki kans tässä messissä, niin kuin totta kai asiaan kuuluukin. Mutta se on hyvä mainita, että tässä on kaikki mitä alkuperäisessäkin, myös sit semmoista, mitkä sitten tota jälkikäteen pylpyröitiin. Jännä nähdä kuin kauan aikaa. Aina hauskaa, kun sä oot päässyt niin just tähän pisteeseen ja sit alkaa miettiä, että mikä näistä nyt on se kamelin. Mikä on Lord Bearing? Kyllä. Oh no. Sieltä löytyy kamelin selän katkaisu. Don't kill me, I'm an innocent man. Välillä se on kyllä hienoa, kun viimeinen tommonen pieni palkki pitää semmoista niin koko rakennus pystyssä. Se sattuu olemaan siellä strategisessa paikassa. Joo, tässä tosiaan niin alussa mä väittin, että tässä olisi äärimmäisen realistinen tää tota, fysiikka. Että jos tosiaan niin kuin, jos sä murat ne tukipalkit, niin se murtuu alas, niin kyllä ihan niin on, mutta... Ei se ihan niin on. Se feikkaa olemaan. Se on aika hyvä Hollywood-versio niin, siinä. Se on hyvä feikkaamaan olemaan realistinen fysiikka, kunnes ne pari hassua kertaa, kun sä just onnistut niin just sopivasti. Siis sanotaan, että tällainen videogame-osastolla niin ihan toimiva. Ja verrattuna siihen, milloin tää tuli niin kuin, ja minkälaista fysiikkaa muissa videopeleissä on siihen aikaan. Että, niin, siis tää oli vielä nimenomaan sitä niin kuin ruumistornadoiden kulta-aikaa, että niin, on tota niinku fysiikat noissa ihmisissä tai niinku NPC:ssä ja hahmoissa muissa. Se on niinku tää pysyy pystyssä nyt edelleen tää torni. Fine, no nyt se tuli alas sieltä. Hooray! Vähän aikaa. Need your car. Your boots and your motorcycle. Sitten lähdetään pois, ettei seuraavia kohteita. Tai yleensä tää on tähän hyvä lopettaa tää pelit. Tää on sitä Red Faction Guerrillaa. Niin... Suurin piirtein, niin siis, tota, jos niin kun, pelaa sellainen niin NSA-työkseen, niin mullakin suurin piirtein niin näillä. Mä en ehkä siis varttiompaa kumpaa suuntaan. Niin on jo silleen, että hyvä kerta-annos näitä absoluuttista kaaosta. Sitten on taas hyvä jatkaa. Tääkin on ehkä just semmoinen niin parasta pienissä annoksissa. Joo, ehdottomasti. Just kun tommonen, että me oltiin äsken yksi juonitehtävä, kauan siinä meni. Ehkä 5 minuuttia, jos sitäkään. Niitä on hyvä ottaa semmonen pari juonitehtävää. Ja sit vaan niinku, vähän mitä monet tekee GTA:ssa, niin ns. Purkaa näitä aggressioita ja vaan riehoit täällä kylillä niin sanotusti. Mm. Se on tässä aika tosi jotenkin hauskaa kyllä. Oh no. Tosi muu huomioon. Hienosti Jukin saivat sen mulle. Oh no. Nyt se niin, nyt ei osu. Natina momentti. Joo, etäpäs painava auto. Oh dear, it's gone, it's goner. Escape. Se tukatki mies. Se oli jo sniikannut pois siitä. Clever girl. Ja tosiaan tässä on upgrade-systeemeitä, mulla on jonkun verran armoria tälle tyypille lisää, että ei ihan kuole ekasta kuulasta. Joo, pyssyjä ja miinoja ja muuta saa lisää. Joo, just nämä ulokit tulee, että saat singun aika nopeasti unlokattua, ja tosi hauskaa. Mulla on haulikko täällä, tämmönen autohaulikko. Sitten näitä C4-osia, jotka on tää pelin toinen suola tosiaan, ja sitten on tää leka, joka on aina mukana. Niitä saa päivitettyä isompia lippaita, enemmän räjähdyksiä, yllättäen aika sitä osastoa kaikki. Sitten se on jotenkin vaan aina vaan hauskempaa ja hauskempaa se tuhosimfonia sitten. Ja se on mun mielestä hyvä kans toi upgrade-systeemi, että tota, se on niin kuin hyvä ok käyttökelpoinen, se on niin kuin sukka. Joo. Alussa kun sä saat jonkun uuden vermeen, mutta näkee heti ne tota, hyödyt siinä, että jos saat vaikka tuplattua tai triplattua noi C4-osten varannot. Joo, kyllä kuinka paljon helpommin mä voin mennä tosta seinästä läpi, jos mulla on 3 kertaa enemmän sitä. Think of the possibilities. Kyllä ihan se tuhon kylväminen, koska tota, kaikki saa sitten vaikka kerralla ladottua sinne ja tuo simponia ja kaikki tämmöset, että tota, tää klassinen tykität auton täyteen tarrapommeja ja sitten kyllä. Kurvaat sen tonne vihollisten tukikohtaan ja hyppää tulos ja boom shakalaka. Toimii! Tässä kertoo koko ajan tää rahaa nyt, kun mulla on 300 nytten. Se on sitä scrappia, joka on. Joo, totta. Se on kans, niinku, tää on mun mielestä hyvin suunniteltu just tää tota, niinku, tän maailman tämmönen, niinku, sisäinen dynamiikka. Et just, tota, aiheutat pahennusta, tota, tuhot paikkoja, joten toi EDF-kontrolli tippuu, tuhot paikkoja, joten muut tota, kansalaiset liittyy vapautussotaan, mutta samalla sä keräät scrappia. Ja sit tuolla tota, romuraudalla sä pystyt sitten päivittää sun omia kamoja. Et kaikilla on selkeä korrelaatio. Pystyt tekemään sitä tehokkaammin. Joo. Jump to loop. Kyllä.
Teet työtä, jolla on tarkoitus. Meidän siis tulee aika hyvin tässä. Täällä on tosi selkeä kuitenkin tämä, niin kuin, siis, että mitä sä teet tässä ja mitä se hyödyttää, mitä se tuo. Se on määritelty monialaisesti tosi hyvin. Joo, kartta näkyy tosiaan punaisia laatikoita, mikä tässä meni alta, niin se on niinku EDF Property, niin niin kuin tähtää, niin aika helposti tätä rahaa ja tätä karttaa saa putsattua. Joo, mä en edes muistanut, että se toimii silloin, ennen kuin aloittelin taas remasteredia, niin en itsekään muistanut, että se on niin kuin, jotenkin noin smoothisti saatu toimimaan yhteispelillä kaikki nämä sisäiset jutut. Joo, vähän niin kuin Just Cause-essakin niin kuin parhaimmillaan. Mm. Aina mikä mistä mä en hirveemmin tykkää on just toi, että vaikka mä totta kai ymmärrän sen, että se on vähän erilaiset tatsia haettu siihen, mutta toi pikkukartta ei näytä pahemmin populaa, että ne pääsee niinku pingaa. Joo. Tässä on vähän tämmösiä viime sukupolven vanhoja juttuja kans, että just tää minimappia muutenkin tää vihollista käyttäytyminen on tämmöstä vähän sinne päin, mutta eikä sekin sitten tottuu. Kuhan ei pelaa mitään ihan tränikkää peliä sinne vieressä, tulee heti sen verranollinen kohta. Mutta täytyy sanoa, että kyllä moderniin. Siis pois lukien noi välipätkät, jotka on siis, ne on vähän kärsinyt, niin näyttää hyvältä, pyörii tosi hyvin. Joo, tekee sen minkä lupaa, eli antaa rajattomat mahdollisuudet aiheuttaa todella paljon tuhoa ja verta, hikeä ja kyyneliä. Ja tolleen niinku Team America tyyli. Hetkinen. Oi voi! Sneaking into the base. En olisi arvannutkaan, että jäbähän on kaksoisagentti. Joo, pitää tarvittaa näyttää. Se täytyy tällaisia, niin kuin tuolla salvakelaista saat näyttää tosiaan lisää ja uusia aseita ja rocket ammo, multi rockets, heat seeking rockets, lisää armoria ja sitten tulee siihen joku ydinpommitason vaikka ohjussaiveen jossain kohtaa. Se on sitä aika meininkiä. Joo, no ihan hauskaa, että se on se Arc Welderin justiin se semmoinen siis sähköpyssy. Ammut yhtä vihollista silleen ja sit siinä, jos se on lähellä riittävästi porukkaa, niin se sähkö hyppää siitä ja saa hauskoja tämmösiä elektronisia hämähäkin seittejä. Seitti tänne kuolema. Kyllä. Chain lightning for the win. Kyllä. Nyt ne sitten ilmeisesti unohti, että sä teit niille äsken pahoja ja ne oli vaan silleen, että niin kaikki hyvin. Ne on välillä vähän herkkähipiäisiä tuohon, kun ajaa emun niiden työkaverin yli autolle. Joo, pääasiat ne leppyy sutkat nopeasti. Kyllä. Tätähän se on, joo. Tää on justiinsa, just eikä melkein tätä näin. Kyllä. Joo, kun on ollut Rage Faction Guerrilla, tai kaikki näyttö mitä kannattaa, niin suosittelen edelleen pelaamaan Rage Faction Guerrilla. Joo, tää on ihan siis yllättävän terapeuttinen kokemus. Toista minkä hintana? Päikkö 4. Pitäisi sanoa 35 euroa. Ne. Joo, ei siis ei kaikkea muuta kuin täyshintainen, mutta ne. Fucking Nazis. Yeah. Tää sanoo kansallissosialisti mun mielestä. Go back to Germany. I go ahead. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Semmonen on Red Faction Guerrilla Remaster. Kyllä. Eli edelleen. Suosituspeukku. Ei muuta kuin hanki tai hilaa perseesi Marsiin. Moi. Moi. See you at the bar, director. Don't go anywhere alone with Jenkins. Kuka on Jenkins? Eikö sä tullut?